No vielä on kesä. Oh, kuka oli jo? Jaha, päivä. Kuvataanpas puhelimella välillä, kun Osmo on tullut tietokoneessa kiinni. Videohommat on kiivasti mänössä tuossa joka suuntaan. Ei tule mitään. Otetaanpas tuo matto tuosta. Tuosta pois, muihin kohteisiin. Muutin 4K poikkeen, kun viepi hirveesti tillon on 4K-video. Kun kissa mennä sinne, minne mennä? Kiire on jo kissalla. Annaanpas tämä tuota. Seurataan tuota letkua. Letku letkeä on siinä. Joo, se on nyt virallisesti kesä. Pore ammatus. Viimekin sain aikaiseksi. Mitäs tiellä vesi on? 25 asteista. Se on nyt siinä. Paikka oli tuossa vähän hakuusessa, mutta se on nyt siinä. Pihäs se tuota lapset molskimaan. Ja ehkä itsekin voi huljutella siellä kiveeksi ja vaikka. Tuota ei varmaan ennen tänä talvena tarvitse. Pitäisköhän tuota päivämakkarat paistettu. Paistettava päivämakkarat. Ei aina iltamakkarat, on joskus päivämakkarat. Riettävä vähän moskoa pois. Makkarat kun rillillä, niin pysyy tuota rillit lämpimänä kuin puhto. En oo pihviä rillana koko kesänä. Viime kesänä ehkä yhdestä. Makkara on hyvä tuote, kun siinähän on yhdessä pötkössä kaikki tarpeellinen. Siitä se sunnuntai. Kun mikähän päivä tänne perhana. Mä tänne laanta. Oikeesti olo on niinku ois ryypänä vuosikaasi. Lomalla kun on, niin sitä ei tiedä aina, että mikä päivä. Se on ehkä laavatta. No nurmikon leikkasi teidät niinku niin, että on niinku viimeisempiä. Ei saatana kusa, että nyt pitääkö pissili. Ootakke. Kahtokke, että rilli ei syty tullut. Ei syttynyt. Joo, haettaanpas makkaroita joku. Joo, pannahan makkarat rilli. Ollut tuossa S-Marketissa halappoa makkarata. Sitä on sielusan myynyt tosiaan niin halavalla, että ei joku halappoihin makkaroihin ennen varaa. Perkele. Päivän valinta oli poprilli. Tämä on mikä päivä, minä kävin kaupassa. Samaa mitä sinne suolleensa työntää.
Paskanahan se tullut joka tapauksessa pihalle. Lopetetaan se ruoalla rööstely ihan kokoon. Jonne joota. Siitä. Eikä tehdä viiltoja, niin ei kuluttuu kallis vehti. Joo, tai tämmös permaselli, onko teillä kaasu? Olli ruuvilla. No tyyny on jo kyllä loppuun ajettu. Ai niin, katsottapas tiedä. Paniikki tosiaan löytä, se on sunnuntai, että pitäisi jo kiviä olla kateiltuna, mutta eihän se kun laavantaa, ei mitään hätää. Nyt on testissä tämmönen edullinen kirjoitusruutu. Pyörii niin perkeleesti. Tuolla toisella kanavalla, tuolla Kotikylän kiveet kanavalla. Sitä käänttiin laiteltiin niin tuossa yksi päivä, oliko se eilen vai vuosi sitten vai 16 vuotta sitten, mutta käykää kahta, jos kiinnostuttaa tuommoinen halapa värkki. Toisi ihan kiinnostaa halapa värkkikin varmaan. Niin ihan pirruuttain testiin, kun halavalla saa. Ai niin, se tyyny piti hakkia. Kyllä tämä männö ihan käveilyks nyt. Jalat katki iakot. Nähän vähän pienennystä, niin ei kyrsät palaa. Mä pahaan niitä tyynyjä. Mistäs pilven reunasta se vettä? Tuolta varmaan pikku. Ripsuttele. Nyt tää vähän levitti. Poprillia. Onkohan syönyt poprillia milloinkaan? En muista. Onko se vielä huonompi kuin atrilli vai parempi vai minkälainen se? En tiedä. En oo saatana palaa. Tuolla on kanssa vähän lämpöä piettiä. Siinä se hermokaasua tuottaa tuo. Palla. Itikoita on ollut. Kyllä se ruppaa vettä ripsuttaa. Joo, otellaanpas makkarat tätä lämpiä. Keissanpoikakin. Joo, tuossa on videoita. Suoltana tehdään nyt, kun lomalla joottaa. Loistavasti tekemään. Eli noita kaapallisia yhteistyötä nyt on tässä parin paikkaan tulossa. Että joka niistä ahdistuu, niin elekkee hyvä isä kahtoo niitä sitten. Näkyy oleva, että se on toisille hirmu arka aihe, jos toinen tekee omalle kanavalleen jotain semmosia. Näkyy kaikkien, mitä itse kahtelen videon tekijöitä, niin siellä näkyy olevan niitä valittajia sitten, vaan niinpähän se tietysti on. Että tämmönen pien varoitus teille. Kaiken maailman, no en vähän jatka. Vaan on ollut taas semmoista kommenttia, että on pitänyt vähän niinku poistella ja estonnin laitella, kun tuntuu, että jo jumalat tullut rankaisemman. Jotta yhteistyötä vähän istekö johonkin suuntaan. Tosi hyvähän makkarat, niin kaikki on silloin hyvin muolimassa. Ja tämä ei ole tehty kaupallisessa yhteistyössä kenenkään kanssa, kuin ihan oman rahapussin kanssa ja teidän kanssa. Joo, syönpä mangarat. Kahdella nyt ensi alakkuun lähettä, mutta otetaan sitten jälkiruoissa, jos jaksetaan, niin lisää. Ihan hyvä.
Kyllä, tällä nälkänä kyllä. Vähän on semmoinen aatrillin ja hiiloksen välimuoto ehkä. Perkele pitäisi lettuja paistaa. Ei ole tullut se yhden kerran jälkeen tehtyä. No vielä on kesä. Kuuma. Punainen omenapuu. Perkele, kun itikkata on vaikka permaselliäkki. Näyttää, että se verso työntää tuolta juuresta tuo omenapuu. Ehkä se siitä sikiää vielä henkkiä jostain huorasta. Sukupuusta. Joo, se on laavantaa. Se pitää saada tänne lämmittää ja käydä tuolla haavoituspaassa uimassa. Tai kellumassa. Tai istumassa itse asiassa. Tääkään tuo osmo panna uimahousuihin ja hypätä altaaseen. Ehkä. Uusi kello, nyt on kallis kello. Oli montakohan euroa. Aika halapa. Näyttää kaikki. Montako makkarata oot syönyt? Mitä tämä näyttää? No vaijon kaksi makkarata on tänne. Nyt näyttää tätä kahta. Sittenhän se sanoo, oho, perkele. Sanoo vielä, että tuota. Päivän makkaraa tavoite on tässä, niin vielä se yhtä näyttäisi ainakin. Se muuttuu, että se laskoo läskin tilavuutta. Kyllä se oikeassa on 500. Mä oon hyvin enemmän jaahomakkarat. Mä oon tämmösen seurustelumakkarat. Näitä pystyy vetelemään paketillisena kerralla. Toisen päivänä vaakalla kävi. En oo tässä käynyt niinku vuoteen varmaan. En oo näin vähän painena niinku. Varmaan 20 vuotta. Mitenkä li? Terveelliset elämäntavat kun on jo. Makkarata syö. Alla 76 kiloa. 75 on. Jotain semmos. Luppaa olemaan niinku. Ranta kunnossa kohta.
lähemmäs 85 kiloa painoin silloin joskus. Kiivoimpina aikoina mitä oli. Silloin on tullut marinoitua tuota elimistöä enemmän tuolla keskioluella. Semmoinen pöhötystila aina vähän on. Oh, hyvä kaljo. Kyllä se vaikuttaa se paino on niin ja muuhun niin. Kissakin sanoo, että niin on. Tuskin mä jaksasin näitäkään videojuttuja tehdä, jos tuota ryyppeis vielä. En usko. Sitä jotain niin väsynytkin aina oli, että... Otetaan neljäs. Väsynyt olet, että eihän sitä jaksana mitään. Vaikka vaan muutama olisi ottanut, minkä harvoin teki, niin... Silti se kyllä vei mehuut jotain niin poikki. Suomi sitten, että sitä kännäs oikein, niin sitähän... Makas päiväkaasi. MP Mononenhan oli pistellä nyt korkkia kiinni. Semppi ja sinne vuo. Tää on tuo... Vähän tuu viinan kanssa, että... Niin kauan se ei ole ongelma, kunnes... Sen älyää itse, että se on ehkä ongelma, niin... Siitä on hyvä sitten aloittaa. Yleensä se on turha kenenkään toisen sanonut toiselle, että... On toki hyvä herätellä, mutta... Iteestä se on lähettävä. No, ei enempää tästä. Olen joskus ajatellut, että video pitäisi tehdä ihan alkoholin riemuista ja suruista, mutta enpä ole sitten kehaa ruveta saarnamieheksi. Ja enkä saarnokka. Kaikki tekee niin kuin tykkevät. Syöpi ja juopi mitä haluaa. Aikaiset immeiset. On hyvä makkara, on. On kyllä itestä ainakin niin parhaita ratkaisuja oli, kun lopetti sen kaljan juoni. Oot voinut ehkä aiemmin niitä tehdä jo. Se ottaa aikansa. Eikö ne sano, että kaikilla on se oma määrä, mikä pitää juo sitä viinoja. Sitten kun se on täällä se määrä, niin sitten se on täällä. Tää plus yksi panna makkara. Neljä on nyt. Hyvä. Mä lähden kahvinkeittoon. Editoimaan videot. Niitä olisi tulla perkele, kun koneekin vanha romu ruppi, niin juntturissa olemaan. Ei jaksa oikein. Täänä on koko ajan. Ja vaikka en jätä videota sen talteen oikeastaan yhtään. Mä silti junttaa. Tulin jummiana. Tässä hommata koneekin. Tai ei tuota ole rahaa. Ei ole rahaa. Jos siellä joku Microsoftin kahtelo tai joku Mr.
Linus, niin lähetä mulle tietokone. Kiitos, hei.